pakko painaa pitkää päivää. On hyrmät terettua, on makkara ja tuo kuokainen peruna. Pakko painaa pitkää päivää ja hommat hoituu. Lähdellä kasvalla siihen vähän joukkoon tuo. Tän vuoden lavon miidon, alapuun miidon, parhaaren tuu, ruokan lämpöinen. On pakko painaa pitkää päivää, ja hommat hoituu. Lämmö trendo, on hyrkatti vahvun taide. Pyörömakkaroja. Peronaita. Just a 4 months. Not a lot of money.